No niin, tervetuloa. Eli mä olen tosiaan Johanna Rupiainen, Dolls-tanssiryhmän, Glamour Dolls-tanssiryhmän perustaja. Ja tervetuloa tosiaan tälle meidän matala majaan, missä mä asun mun rakkaisiskoni Julia Rupiaisen kanssa. Ja tota niin, käydään tässä ihan yksitellen läpi. Mennään ensin todella mielenkiintoiselle alueelle, eli mun vaatekaappiin. Ja ensimmäisenä tässä löytyy tällaista tää on aito silkkiä. Tää on itse asiassa ihan oikeasti Helsingistä ostettu. Eli tässä on tästä kultakirjailua ja tämmönen niin kuin vähän inkkarityyppinen. Ja näyttää todella hyvältä ruskattuna iholla. Sitten on tämmöistä vähän perinteisempää, eli tota niin, Dolce & Gabbana. Sitten satinia, tota niin, ja tässä on itse asiassa aitoja Swarovskin kristalleja täällä. Sitten löytyy ihan tästä Escadaa, ja tota niin, tämähän oli mulla itse asiassa päällä tuossa tota, viime vuonna mun syntymäpäivillä. Oltiin mun siskoni Julian kanssa tota niin, tuolla Saint-Tropezissa, niin tota, ihmiset oli ihan, että jees, näyttää tosi hyvältä. Sitten vähän tästä Brigitte Bardot-tyyppistä. Eli tästä tosi söpöä pallokuvioa. Mä tykkään tosi paljon kaikista tästä tosi söpöistä ja tyttömäistä kuosista, niin kuin ruudusta ja palloista. Mä oon tosi sellainen girly girl. Ja näähän itse asiassa nämä mun puvut maksaa semmoista 3000-4000 euroa kappale. Suurin osa on ulkomailta ostettu. Sitten on Betsy Johnsonia, eli tällaista Barbie-unelmaa, karkkimaata. Sitten tota niin, täällä on myöskin murto-osa mun näistä tota niin, käsilaukuista. Eli ensimmäisenä tässä tällainen Jean Paul Gaultierin Madame. Ja sitten tota niin, tää on itse asiassa, tää on ihan uusta, tultiin eilen vasta parista Julian kanssa, niin en ole vielä lähtenyt tää vähän paketissa vielä, niin Louis Vuitton ja Aito Lohikärven nahkaa. No niin, ja sitten voidaankin siirtyä tälle todella mielenkiintoiselle alueelle, eli mun oman huoneeseen, Johanna oman huoneeseen. Eli tätähän ei oikeastaan voi erähtyä luulemaan miehen huoneeksi. Eli tota niin, parfymeriaa. Meiltä löytyy Christian Dioria, Versacea, ja sitten tämmönen, tää on mun lempituoksi, tää on Red Heat. Muistuttaa mua etelälämmöstä, kaikista glamourista, ihanasta, mitä mä oon mun rakkaan siskoni Julia Rupiaisen kanssa kokenut. Tää on ehdottomasti mun lempituoksu. Tää on valitettavasti kausiluotoinen tuote, että tätä ei valitettavasti saa enää. Anteeksi, toi malaria ja jälkeen mulle tuli tosiaan tollanen flunssa vielä, ja se kestää lääkärin mukaan hyvin kauan, joten mulla on vähän aina aivostaa. Sitten Swarovski, se on, täältä löytyy, ja no niin, eli Hello Kitty. Kuten kaikki voisi tietää, niin Hello Kitty, siis ilman tätä Johanna ei ole mitään, eikä myöskään Dolls. Sitten voidaankin varmaan siirtyä tuonne olohuoneen puolelle ja parvekkeelle, missä mun rakas siskoni Julia Rupiainen viettää iltaa. No niin, eli nyt voidaan tosiaan siirtyä tänne meidän parvekkeelle tai tänne terassille. Niin täältä löytyy tosiaan mun rakas ystävä Julia Rupiainen. Hänhän pääsi Playboy-lehteen tuossa pari vuotta sitten. Ja nyt me haluttais Julian kanssa avata Maurice Garnier. Pullaa, pinkkiä champagnea, niin kuin Dolls-imakoon kuuluu, Julia. Ihmiset kysyy usein, että miksi juo champagnea, mutta me juhlitaan Julian kanssa elämää. Me juhlitaan kaikkea ihanaa, glamouria, kaikkea ihanaa, mitä elämä meille tarjoaa. No niin, hyvä herrasväki, eli täällä pullo avautuu. Avataan pullo. Tästä se taas lähtee elämäkäyntiin. Jatkamme matkaa Dolsien kanssa. Elikkä tässä siis maali Dolseille ja Dolsien tulevaisuudelle. Pis. May all your dreams come true.